Ja boy, on täällä taas. Ja tänään me tehdään meidän Dänkistä meemusta Pepestä video. Ja tää video tosiaan saattaa sisältää vähän enemmän Pepen piippailua, koska mä sanon Pepen nimen ja Pepe tunnistaa oman nimensä. Ja totta kai se sanoo hei, kun sen nimi sanotaan. Tosiaan, mun piti tässä videossa antaa Garfield-kartti pois, koska me otettiin Vekara subeissa ja mä lupasin. Mutta G2A vittu haluaa ottaa sit joku vitun 3 euron G2A-shieldin ja sitä ei saa enää pois päältä. Joten vittu imeköt munaa. Mut mä ostan sen jostain muualta ja jaan sitten. Mut okei, ensinnäkin perusasiat. Pepe on 1V, Nugetti on alle 1V, Pepe on... Mikä se on? Ruusu Kaijanen. Ja ne on dänkkejä meemueläimiä. Ne kulkee mun mukana, menimään sitten suihkuun ja sitten odottaisin kiltisti ulkopuolella. Tai menimään sitten myös paskalle tai teen ruokaa tai mitä vaan, niin Pepe tulee aina mukaan. Mut tosiaan mä käskin teitä kysymään kysymyksiä Pepestä ja mä vastaan niihin samalla kun ei mihinkään liittyvää Pepe Footage pyörii taustalla. Paljon Pepe laji maksaa? No Pepe itsessään ei maksanut yhtään mitään, koska Pepen äiti ja isä oli kai sisko ja veli. Joten Pepe oli niin sanottu vahinko, aivan niinku isäntänsäkin. Mutta Nugetti maksoi 95 euroa. Mites Pepen ja Nugetin munat? Pepellä ja Nugetilla on pesässä ainakin, kun mä viimeksi laskin 10 munaa. Ja tosiaan, ne ei todennäköisesti kuoriudu, koska Pepe ja Nugetti on kummakin tosi nuoria. Mutta kesällä ei sitten varmaan odotettavissa niinku oikeesti vauvoja, pikkukaijoja. Minkä väristä Pepen paska on? No sehän on semmoista ihanaa valkosta. Ja lisäksi, toisin kuin ihmiset luulee, 1 ei haise miltään, 2 se ei ole silleen niinku iso juttu. Okei, ne paskantaa vähän sinne tänne, mutta se ensinnäkin ei haise, siitä ei ole ihmisellä mitään niinku hygienia, turvallisuusriskejä, ja toisekseen se voi vaan pestä pois. Kuinka kauan Pepe on ollut teillä? Ja kuinka kauan papukaijat elää? No siis ylipäätänsä papukaijat elää tosi pitkään. Niin kuin jotkut harmaa papukaijat voi elää tosi pitkään, joku 80-vuotias kai, en mä muista. Mutta Pepet on tommosia pieniä, niin ne elää vaan semmoset 15 vuotta, jotain semmoista. Ja Pepe on ollut meillä oikeastaan siitä asti, kun se on ollut luovutuskelpoinen, joka taisi olla joku 8 viikkoa, en mä muista. Mut kuitenkin. Montako kertaa Pepe on paskonut sun päälles? No siis vastaus on ihan vitun monta. Mutta suurimmaksi osaksi sitä ei edes huomaa, koska ne on niin pieniä kakkeja, että ne vaan sit lähtee suihkussa pois sieltä päästä. Pepe on poika ja Nugetti on tyttö. Me ei aluksi tiedetty kumpaa sukupuolta ne on, koska papukaijeilla ei oo kikiä. Sä et voi vaan katsoa, että mitä sukupuolta ne on toisin kuin jollain koirilla tai ihmisillä. Mutta sitten kun Pepe rupesi nussiin Nugettia, niin mä tiesin kumpi se on. Minkä takia hankit Pepen? No siis, joskus kun mä olin tyylin 3. luokalla, niin mun tädillähän oli papukaijoja, joten mä olin silleen, että lol, mä haluun Kaijan kanssa. Ja sit mun täti on silleen, että joo, että rippikoulussa saat, et kun pääset riparilta. Ja mä meinasin, tiedättekö te, että se on semmonen niinku, että joo, joskus myöhemmin saat ja sitten ei koskaan saa. Mutta sitten kun mä menin rippikouluun, niin mun täti oli silleen, että joo, että meillä olisi tuolla yhdellä tutulla tämmönen Pepe, että haluuksä sen, käyksä tämmönen. Ja sitten meille tuli pikku Pepe. Onko Pepe tuhonnut sun esineitä? No siis ei oikeastaan. Joskus se on syönyt mun kuulokkeet, niinku silloin kun se oli ihan pentu, mutta se on oikeastaan siinä. Se tosiaan tykkää syödä jotain vitun kebablootia ja sen semmoista, että se nyt on vähän perseestä, mutta se tosiaan syö ja pureskelee kaikkia paperiasioita, kebulaatikoita ja sit vie niistä palasia pesään, mutta ei se ole silleen tuhonnut mitään tärkeää. Miksi nimeksi Pepe? No, koska te tiedätte varmaan Pepe the Frog-meemin, ja silloin kun Pepe oli ihan pentu, niin siitä laitettiin mulle semmonen kuva, missä se näytti vähän sille Pepe the Frogille. Ja sit mä olin kanssa ajatellut, että eikö se olisi aika meemiä antaa papukaijalle nimeksi meemi. Mikä on Pepen lempiruokaa? No, Pepe yleisesti syö siemeniä, ja niistä auringonkukan siemenet on niinku sen lempparia. Ja sitten ehkä lempihedelmä ylipäätänsä taitaa olla joko omena tai päärynä. Mä en oo ihan varma, mutta Pepe tykkää niistä. Ne on aika lit. Mut nyt on vastattu teidän hienoihin Pepe-kysymyksiin. Voitte lopettaa niiden kysymyksen. Ja mä voin mennä tekemään taas hyviä videoita. Hyvästi lapsukaiset.